Hyvää huomenta kaikille katsojille ja tänään ollaan Irlannissa. Kuvataan vikapäivä treenileiriltä, sellainen kova päivä. Eli tänään on kyseessä kondistreeni, 3 erää, 5 minuutin eri. Meillä on 5 eri asemaa, jossa meillä on tietty intensiteetti, missä pitää pysyä, matsisimulaatio, mutta mennään niille ei lajiomaisesti, vaan niillä laitteilla, mitä siellä on. Tehdään se, sitten illalla kevyt kardio ja saunaa. Joo, 7 viikkoa täällä oltu, mennyt kaikki tosi hyvin. Paras kondis tähän mennessä, mitä mulla on ollut, paras treenileiri, mitä mulla on ollut. Joo, joten mä otan innolla ja nyt me syödään aamupala ja sitten mennään kahville nopsaa ja sitten alkaakin kondistreeni. Ja ennen kuin mennään kahville, niin meidän unohtuu vitamiinit, eli aamuisin mä otan omega-3, kollageenia ja B12-vitamiinia. Joo, muistakaa teidän vitamiinit. Ja tää on myös tärkeä, vitamin D3. Kaikki aamut alkaa tällaisen hyvällä aamukävelyllä. Nyt mennään kohti kahvilaa. Täällä on tänään aika raikas sää, et koko yössä tuo vettä aika vahvasti ja oli aika tuulinen sää ja nyt yön jälkeen kaikki on rauhoittunut. Tällainen tuore ilma tällä hetkellä tuntuu hyvältä. Nopea yksi americano ja tunnin päässä on menoa. Okei, nyt on aika mennä Rocky Balboa mode. Vika treenileirikämppi. Vika kondistreeni tältä treenileiriltä. Laitetaan kaikki siihen, laitetaan kaikki peliin. Let's go! Okei, eli täältä tää privasali näyttää. Täällä on aika hyvä, että täällä on tosi rauhallista ja pienet tilat, ei tarvi juosta kauhean kauas näihin laitteisiin, että kaikki on lähekkäin. Aina kun vaihtuu laite, niin heti vaan siihen. Ja mä olin painaa duunia. Let's go. Elikkä siis tämän päivän teemana on, että meillä on tässä 5 eri laitetta, 5 eri asemaa, missä me käydään tekemään minuutin settejä tai 50 sekkaa duunia. 10 sekkaa on aikaa vaihtaa asemaa ja nyt meillä on tässä tällainen hiihtolaite. 50 sekuntia sä annat 80% tehoi, normaalisti meillä on 70%. Sitten meillä on tällainen bike. Sitten on assault bike. Sitten sen jälkeen meillä on soutulaite. Ja sitten tossa mä tuun tekemään varjonyrkkeilyä. Tää on mun eka kerta kun mä teen, tää treenileiri on eka kerta kun mä teen tätä kondistreeniä. Ja tää soveltuu tosi hyvin vapautteluun, koska me otellaan 15 minuuttia, nyt mä ottelen 15 minuuttia. Viime 2 matsia ennen IFC:t mä ottelin 25 minuuttia, 5x5. Mutta nytten on 3 erää, 5 minuutin eri. Ja tässä on hyvä se, että kuormitus tulee olemaan koko kropalle. Ei ole pelkästään käsi tai jalkoihin, vaan meillä on lajiomasta varjonyrkkeilyä. Sitten meillä on sellaisia, joka menee enemmän käsiin ja enemmän sellaisia, mikä kuormittaa enemmän jalkoja. Niin mun mielestä toi soveltuu tosi hyvin otteluun. Että tämän kondistreenin jälkeen mulla on sellainen fiilis, kun mä oon ollut ottelussa. Ja ei muuta kuin hymy naamalle ja aletaan painaa duunia. Okei, let's go. Nyt on aika lähteä painaa duunia.
Tällaista on tää kova duuni. Täällä ei tuloksi saada. Ja jos haluaa lyhyessä ajassa hyviä tuloksia, niin tää on se tie. Ei voi huijata ketään, se jos sä sluibailet, huijat vaan ittees. Joten pakko painaa duunia. Ei ne voida tuu täällä ilmaisiksi. 2025 vuoden vapauttelija Suomessa, 2026 vuoden vapauttelija Euroopassa ja 2027 vuoden vapauttelija maailmassa. Let's go! Kondiski alkaa olla ihan hyvällä mallilla. Siinä oli vähän niinku vika treenileiri, kova treeni. Tää on nyt tahalta tehty tälleen, että me vedetään kondista vähän niinku laitteille. Ei oo niinku mitään sparria tai jotain tällaista, koska vikat sparrit just tässä kohtaa tai jotkut tilanteet voi tulla joku turha katti, voi tulla joku loukkaantuminen, niin nämä on sellainen niin kuin turvallisemmat olosuhteet. Ja tässä tulee kuitenkin sellainen matsisimulaatio, että keuhkot käy koville, koko kroppa käy koville. Että niin kuin, tää sopii tosi hyvin tähän hommaan. Joo, tässä oli vähän teille insidea, miten mä teen mun kondistreenit. Sparreista nyt ei voi laittaa mitään. Tiistaina oli vikas sparreerat, eilen oli positiotreenit ja kaikki meni tosi hyvin. Kyllä mä tunnen itteni niinku elititaso-ottelijaksi. Nyt ollaan siinä pisteessä vaan, että mats kerralla mennään, näytää miten hyvä mä oon. Ja jokaisesta matsista tärkeää ottaa oppia, treeneissä sama juttu, vaan sellainen kehittää. Et kamppailulajit, vapauttelu, nyrkkeily, kaikki nämä lajit, niin sillä tavalla ne on hyviä, että kun sä astut häkkiä tai kehään, niin se on maailman aidon paikka, että kun sä menet sinne, niin sä oot yksin siellä. Sun tiimiläiset, sun valmentaja, sun fanit ei voi olla sun puolesta. Kaikki kova duuni, mitä sä oot pistänyt täällä, ne tulee näkyä ottelussa. Yes, let's go. Mä otin äsken 3 taatelia. Heti glukoosivarastot täyttyy, niin voisi pitää vaikka toiset tällaiset treenit. No ei, läppä. Nyt mennään salille päin. Käydään nopea suihkus, käydään viemässä vaatteet pesulaa, käydään syömässä. Joo. Siinä alkaa olla tämän päivän suunnitelmat. Sitten illalla käydään saunassa. Ja niistä vedetään 45 minuuttia kardioa. Kevyt tempo. Vaan kalorit varten. Joo. Tultiin salille. Veikat koko täällä on. Jengi aina painaa duuni täällä. Crazy. Nyt me pestään nopea vaatteet. Nopeiksi kahvi sillä aikaa kun odotetaan, että vaatteet kuivuu. Joo, kello on nyt vasta 3. Tuntuu hyvältä, kun aamulla on hoitanut paljon asioita, niin nyt voi ottaa vähän rennommin. Et 6.30 mulla on vaan toi sauna. Ennen sitä tunnin kardioa. Kalorit alhaalla. Nyt on jo 10 000 askelta hoidettu. Niin huomenna lähtee lento Suomeen. Et nyt voi pakkaa kamat rauhassa. Joo, on hyvä kun ei kiire. Mä tykkään tästä. Nyt kun treenileiri on lopussa, ja tuntuu oikeesti tosi oudolta. Nyt 7 viikkoa on mennyt, kaikki kova duuni on tehty, se miten omistautunut mä oon ollut, kaikki meni tosi hyvin. Niin tänään on ollut tosi outo fiilis koko päivä. Se on tuo yksi juttu on sen takia, koska toin tänne treenileiri alussa 3 kirjaa. Ja mulla oli vähän niinku päivittäiset rutiinit, että mulla on täällä kahvilassa tai jos mä oon jossain ravintolassa, niin mä en lue kirjaa. Ja nyt kun mä oon lukenut kaikki ne 3 kirjaa, niin nyt mulla ei oikeesti mitään tekemistä. Mä oon sellainen, mitä mä teen koko ajan. Sellainen vaan puhelintyyliin. Joo, seuraava kirja mulla on Tähtäimessä.
Maradona olisi sellainen sit Hudis-legendasta. Sen mä haluan lukea kyllä. Ja laittakaa kommentteihin itse asiassa jotain hyviä kirjoja, mistä olette itse tykännyt. Johonkin bisnekseen liittyen, elämänkertomus jostain urheilijasta tai jostain kiinnostavasta henkilöstä. Niin joo, kyllä ensi traileri pitää ottaa joku 5 kirjaa messiin. Se on sellainen juttu, mikä on mulle tärkeä. No niin, nyt ollaan saavuttu saunaa, 45 minuuttia kardio tehty ja samaan kun mä tein kardio, niin katson uutta Häkissä podcastia. Edward Walsh oli vieraana ja se kyllä oli tosi hyvä, mielenkiintoinen jakso. Ehkä paras jakso, mitä on tullut tähän mennessä. Tuli hyvin muistoja Lappeenrannasta, niistä ajoista, miten me valmistauduttiin otteluun Edinkaan 200. Ja pakko myöntää, jos Edward Walsh ei olisi ollut silloin Lappeenrannassa, kun mä treenasin silloin, niin mä en tiedä, missä mä olisin nyt, koska siltä mä opin niihin aikoihin tosi paljon asioita. Se vähän niinku oli mulle se henkilö, joka vähän niinku kertoi mulle hyvin neuvoja elämässä ja kamppailulajeissa. Ja joo, se on niinku iso osa mun alkuuraa amatööreissä ja joo, hyvin muistoja tuli siitä podcastista, käykää kattoo uusi Häkissä podcast-jakso. Hyvää huomenta kaikille katsojille ja tänään on aika lähteä Suomeen kotipäin. Tämän viikon traileri on done. Joo. Käydään syömässä vikan täällä kahvilassa ennen kuin lähdetään Suomeen. Okei, tänään mä näytän teille mun aamupalan täällä kahvilassa. Eli tää maksaa 10,25 €. Ja tää tulee 2 leipää, sourdough-leipää, voita ja kananmunia, paistettu kananmunia. Ja sit tulee americano medium size. Katsotaan minkälainen tää on. Näyttää kyllä hyvältä ja on hyvää. Joo, aletaan syömään. Okei, laitetaan vähän suolaa. Sitten tuossa on vähän salattia himasta. Heitetään rehtää roskikseen. Vähän voita päälle. Ja aletaan syömään. Itse asiassa laittaa vielä munakasta tuohon leivän päälle. Tällainen heltileipä. Kyllä maistuu tosi hyvältä. Ja mä oon ehkä ennenkin maininnut, mutta tää on irlantilainen voi, mitä on ihan undefeated. Maistuu tosi hyvältä. Täällä vielä niinku ihan jenkkeihinkin ja maailmalle niinku tää on tosi suosittu. On kyllä hyvä. Mietin kuitenkin joskus, että kun sä oot vapauttelija ja pudotat paljon painoa, niin siinä on myös hyviä juttuja sellainen, jos miettii, niin syödään tosi puhtaasti. Ja kaikki noin niinku makeiset, kaikki noin leivonnaiset, mitä myydään kaupoissa, niin niitä ei voi syödä edes. Ja mietin, onkohan sellainen niinku, siinä on kyllä hyvä osio se, että sä syöt niinku 7 viikkoa aika puhtaasti, et syö mitään epäterveellistä. Ja varmaan sekin on ihan hyvä sellainen kropalle. Toi niinku iso painopuolelta se ikinä on hyvä, kun puhutaan nesteestä, mutta sekin on vain niinku 1 päivän, niin kyllä sekin palautuu. Sitten on D3-vitamiini. Suosittelen kaikille tällaista. Käytetään joka 2. päivä, 3. päivä. D3-vitamiini on tosi hyvä kuin näissä tällaisissa niinku harmaissa maissa, niinku Suomi, Irlanti,
niin täällä ei saa niin paljon D-vitamiinia auringosta ja nämä sääolosuhteet ovat kylmät, niin kannattaa kaikki käyttää D-vitamiinia. Mä oon itse alkanut käyttää IFCn jälkeen. Ja kyllä on niinku hyvinvointi parantunut. Suolakin on sellainen asia, että no tässä treenileirissä mä en käyttänyt suolaa kauheasti, paitsi nyt elektrolyyttejä mä käytin. Mutta jotenkin sä jossain vaiheessa alat himoitsee suolaa, niin että sun kroppa ei tarvitse sitä. Silloin vaan kannattaa kunnolla kroppaa ja käydä ostaa suolaa kaupasta, niin nyt mulla on loppunut kokonaan suolahimoitseminen ja kaikki tällaiset tyylit. Joo, toi D3-vitamiini. Näitä kannattaa siis syödä aina niin rasvaisen ruoan kanssa. Okei, nyt kun mä teen seuraavaksi vlogia ruoasta, joskus mä en tehdä, mutta treenataan vähän sitä varten. Eli joku on ottanut jo haukan tästä, mutta antaa arvioin teille, minkälainen tää on. Okei, pähkinöitä löytyy. Tuollainen karamellinen maku löytyy. Koostumus. Todella hyvän näköinen. Mä annan koostumuksesta ja ulkonäölle 4,75/5. Maku 4,8/5. Ja kokonaisuudessa todella hyvä proteiinipatukka. Laadultaan myös, mä en tiedä miten sanotaan laadusta proteiinipatukasta, mutta se on niin kuin laadukas, maistuu laadukkaalta, hyvin tehdyltä. Niin kokonaisuuden arviointi on 4,8/5. Sitten kun mä alkuun ruokavlogia, niin pitää vähän treenata sitä varten. Ja sitten toi breku, kananmuni, paistu kananmuni, 2 leipää, vähän voita siihen. Niin sille mä annan arvioinnin 5/. Täällä on yksi työntekijä. Mulla on tietynlainen, niin kuin, mitä pyytäisit. Mä aina sanon, että ei yhtään öljyä, vähän voita. Niin silloin kun se tekee, niin se on 4,3/5. Se tekee tosi hyvin, tosi laadukkaasti sen. Mut sit tänään oli yksi toinen työntekijä, niin se laittaa aina liikaa voita siihen. Niin mä sanoisin, että kyllä se tippuu 3,2/5. Kyllä se niinku, se mitä ihmiset tekee sen, niin sillä on iso merkitys. Joo, tänään oli 3,2/5 toi aamupala. Muuten se on normaalisti 4,2/5. Nyt ennen lentoa mä käyn vetää 5 erää marjanyrkkeilyä häkissä. Vähän fiilistelin. Sit sen jälkeen vedin 3 erää säkillä. Joo, ja nyt tää tekniikkaa ja pädei valmentajan kanssa. Ja täällä on aina hyvä posse. Täällä on hitosti jengiä nyt, paljon eri tyylejä. Vitsi kova. Niin ja nyt treenitten jälkeen käydään perjantain rukouksessa Omranin kanssa. Hello! Joo, että käytiin treenaamassa. Tälleen ne perjantait menee yleensä, että heti treenitten jälkeen perjantain rukoukseen. Joo, let's go.
Käyty rukoilee, ollaan käyty syömässä ja seuraavaksi käydään etsiä vähän uusia kenkiä. Käydään katsoa mitä täältä löytyy. Täällä on muun muassa JD, Foot Locker. Katsotaan minkälaiset kengät. Mä oon vähän miettinyt Asics. Sitten on sellaiset kengät kuin on. Ja sitten on Nike Dunkit. Noit 3 me katsoin nyt. Niin, ollaan lentokentällä. Ja tää on oikeesti varmaan maailman paras kahvila. Ja nimi on Butlers. Tää on sellainen systeemi, että otat sun kahvin ja otat aina jonkun suklaan, valitsemaan suklaan. Kaikki on niin hyvän näköisiä kahvilaa. Noi kaikki kuuluu kahvinkaan hintaan. Tuo on hyvä bisnesidea. Pitää itsekin, kun mä avaan mun oman kahvilan, niin pitää laittaa jotain hyviä suplia messiä aina, kun joku ostaa kahvin. Joo. Tänään mä oon kyllä ilman suklaat ite, koska mun päivän rasva-annos, mitä mä oon syödä päivässä, on ylittynyt, niin mulla on kuitenkin jotain muuta hyvää, mitä mä juon kahvinkaan, tai siis syön 0% kreikkalaisjogurttia vaniljamakusta. Se on ollut kyllä ihan suosikki tän treenileirin mun niin kuin snäkki, tykkää syödä. Joo. Näillä mennään siis. Kotia päin nyt mennään vihdoin ja viimein. Ja nyt me ollaan vihdoin takas kotona Suomessa. Joo, pakko myöntää, tuntuu tosi erikoiselta. Noin pitkän ja kovan treenleirin jälkeen tuntuu, että on pysäyttämätön. Joo, tuntuu tosi hyvältä. Nyt vaan pidetään treenejä yllä, sellainen hyvä tempo päällä. Joka päivä jotain liikuntaa, käydä ottelutaktiikkaa läpi. Ja sit se matsi lähestyy aika kova vauhtia. Mä en malta odottaa, mä oon tosi innoissaan. On aika loistaa kohta.